nelivitosen aikana, mutta nyt tulee sitten todella ikävä. Alhaalta hyökkäykseen ja Sukundalle myöskin tuo syöttö tuossa tilanteessa tulee. Sukunda juoksua, pallo tulee sinne toiselle puolelle. Sieltä lähtee hyvällä jalalla Sukunda liikkeelle. Sukunda, lähteekö haastamaan räsästään? Sukunda lähtee kulmalippua kohti. Odottaa. Tällä jälkeen boksia kohti. Sukunda vieläkin vain pallossa kiinni ja menee nurin. Saa palloa pelattua omille ja siitä tulee seuraava rikkeen tapaille ja sen jälkeen. Peli etelä afrikkalaisten kesken. Sukunda, leikkaus keskustaa, loukaus on Sukunda on ollut myöskin hyvä tänään. Jälleen tässä pienessä tilassa tulee pallon kanssa ja hieno. Sukunda. Sukunda siinä alueen kulmalla lähtee harhauttelemaan, tulee keskellä, hakee veto, ei onnistu, pitää vieläkin ja sitten laukoo. Mikään täppeli sinne ajan puolella, kun KBL ja vaisuma vaihtuu, oikealta tulee Eija. Ramsi. Ajalla kuitenkin tällä kertaa hyökkäystään nostamaan eri. Pelaa pallon sinne, Räsä onnistu. Mutta hyvä yritys. Tyhjä tila laidan puolelta, saa kestä palloon, mutta vastaavasti puolustus. On osoittanut myöskin tasansa, että ykkösessä mies on niin. Hyvin kehityskelpoinen pelimies. Sukunda. Tuon avauksen pois päin. Sukunda on Sukunda pyörähtelee, yrittää vapautua Räsäsen piireistä. Ykkönen puolestaan vaihtoon ja hänen tilalleen Antti Ulmanen. Sukunda. Tai pääsenpä itselleen. Kyllä suojaa parhansa mukaan, menee kuitenkin tilanteessa nurin, pallo ei Iffille. Pinta syöttöä viereen, siitä on paikkaa Kela! Pallo pomppii, Kela pääsee laukomaan, vielä puolustetaan! Kaulitikät ovatkin joukkueen jättäneet. Sukunda pääsee keskittämään tuosta. Ja sitten tulee taas. Seneli lähtee harhauttamaan, mutta ei pääse. Sukundasta ohi, Sukunda pysäyttää pallon sivurajalle.